No niin, kyseessä on siis sähköauton testiajo. On tämä ihmeellinen. Tässä on automaattivaihteisto, tuolla on 2 ja tää on näin lyhyt, että täällä menee ja onhan tää ihmeellinen peli. Maksaa kyllä toistakymmentä tonnia, mutta tää kulma kääntyy ihan pienistä tiloissa. Tän näköinen. Tää on ihan kätevästi kääntyy melkein paikalla. Tämähän menee ihan ihmeellisesti. Nyt pitäisi peruuttaa tuohon mun moottoripyörän viereen. Pakki päälle ja sitten eikä pidä ääntä ollenkaan. Nyt se on loppu. Sammutuksia, käsijarru päälle ja sitten turvavyöt pois. Ovet on tällaiset muoviovet. Voi vittu. Tää on jännä. Ovet on tällaiset. Sähköauto. Sitten merkkinen. Takana on systeemit. Kahdelle penkit. Penkin takana tilaa.